Ja tervetuloa Porin Ässien osalta tämän kauden viimeiseen lehdistötilaisuuteen. Ilvekselle jatkoaika voitto. Ilveksen päävalmentaja Karri Kivi, onnittelut voitosta ja kommentit ottelusta, ole hyvä. No kyllä tasaiseksi meni. Yksi kun oli pelit, niin en mä oikein osaa sanoa, että pystyykö tämmöisen pelin jälkeen mitään muuta sanoa. Että kolmas ratkaiseva 0-0. Meiltä hyvä tietysti, että paras Porin peli tähän vuoteen, niin tuli oikeastaan tähän paikkaan. Ja sitten jatkoaika on nyt ihan sitä. Se on sitten kummalle se pomppii. Mutta jotenkin mulla jäi yksi hienompia sarjoja, mitä on ollut. Mä tykkäsin hemmetistä. Oli rehtiä kovaa ja ässät vimpa päälle hieno suoraviivainen jengi. Mutta nyt meillä oli toi Fortuna ja jatkoajalla. Ja hieno tietysti koko poikien puolesta ja tuon Ilveskyörin puolesta. Että. Kiitos. Kari, mitä herkulliselta toi tuleva tapparasarja nyt tässä kohtaa vaikuttaa? En tiedä. Mä oon viimeksi ollut 90 muistaakseni siinä sarjassa, mutta en mä sitä nyt pohtinut. Tässä on ollut ihan tarpeeksi. Et totta kai mä tiedän, että se on edessä ja jos tästä hyvin käy tässä sarjassa, mutta on se nyt väkeä ensi vuonna, kun ensi viikolla peleissä on selvä. Kiitokset. Tampereella sitten saatetaan lätkästä puhua ensi viikolla. Kiitokset sitten Ässien päävalmentaja Jyrki Aho, kommentit ottelusta, ole hyvä. No joo, tietysti ensiksi onnittelut Ilvekselle ja tietysti Karille ja koko valmennustiimille sekä joukkueelle sekä seuralle. Että hieno sarja kyllä kieltämättä väännettiin tässä ja niin kuin kova peli oli tänään. Tosiaan pienet marginaalit, niin kuin koko otteluajat kummallakin oli omat ylivoimahetkensä ja omat paikkansa ja 0-0 mentiin sitten eteenpäin. Ja meillä pari paikkaa siinä sitten ja näin se vaan menee, että se kuuluisa lause tolppa sisään, tolppa ulos, niin nyt se oli olkapää esimerkiksi sisään ja sitten tuolta mailan kautta maaliin, että kyllä se niin kuin karu tapahan tämä on niin kuin ratkaisupeli aina hävitä jatkoajalla, mutta sitten taas näin se menee, toinen voittaa ja toinen häviää, kun näin pelataan ja tosi tyytyväinen niin kuin siihen ilmeiseen kanssa, millä me pelattiin tänään niin kuin koko peli, että tuo on kova joukkue siinä mielessä, että me ollaan niin kuin joulun jälkeen vuodenvaihteen jälkeen kutossijasta kilvoiteltu ja puolivälieriä väännetty tuossa niin kuin sinne tavoiteltu koko ajan ja petytty ja ladattu uudestaan ja se on niin kuin urheilussa kovinta hommaa sen pettymyksen jälkeen, niin aina pistää niin kuin kaikki uudestaan likoon ja hatunnosto tuonne joukkueelle. Tietysti pitää kiittää myös sitten tässä yhteydessä nyt kaikki meidän fanit ja yhteistyökumppanit ja kaikki, että siitä tuesta, mitä sieltä on tullut, niin ne on niin kuin tärkeitä juttuja ja tietysti tunteisiinhan nämä joskus se loppuu Ilveksen kannalta ilon tunteisiin ja meidän kannalta vähän taas sitten pettymykseen, että ne on osa elämää ja osa jääkiekkoa. Kiitos. Kiitos ja seuran markkinointipäällikkö yhtyy myös näihin kiitoksiin, mutta onko medialla kysymyksiä tässä kohtaa? Mitä Jyrki ensi kaudella pitää tehdä toisin, jotta päästään taas askel eteenpäin? No kyllä se kaikista iso juttu on siinä, että tarvittaisiin pikkasen tonne resursseja lisää ja sitä kautta niin kuin pystyttäisiin niin kuin viemään tätä laivaa niin kuin eteenpäin ja siinä on niin kuin se tietysti tässä myöskin harmittaa tällä hetkellä jo niin kuin aika lailla, että pelit loppu tähän, mutta tämä on urheilua ja sitten se toinen puoli on sitä toista puolta ja me saatiin hyvin urheilualulle tässä tällä kaudella ja tietysti olisi halunnut, että oltaisiin vielä niitä puoliväli eriä pelattu, mutta nyt niitä pelaa Ilves ja Tappara sitten ja tietysti onnea sinne. Mihin niitä lisäresursseja sitten käytetään, jos niitä saadaan? No kyllä niin kuin ensin mun mielestä sehän ei varsinaisesti minulle kuulu, minä leikin valmentajaa tässä, mutta se, että totta kai jos niitä resursseja tulee, niin tietysti se joukkueen rakentamiseen, mutta sitten myöskin, että kyllähän niin kuin koko ajan pitää muistaa myöskin, että niin kuin tämä meidän ympäristö tässä pidetään kunnossa ja sitä niin kuin parannellaan samalla, että niin kuin ihmisille on entistä viihtyisemmät olot olla täällä. Ja tietysti viihtyvyyttähän tuo myös aina
niin kuin sanoin, jos joukkueeseen sitä saadaan lisää, niin sitten myöskin se, että siellä on niin kuin enemmän pelaajia ja sitten mahdollisesti vielä niin kuin parempiakin pelaajia, niin kyllä se varmaan kaikkia niin kuin kiinnostaa sekin puoli. Pystytkö vielä sellaisen tiiviin yhteenveto vetään tästä kaudesta? Tiivis yhteenveto, se on kova. No, kuten sanoin, niin aika paljon on tuosta huhtikuun jälkeen tapahtunut asioita ja paljon ollaan touhuttu tuon joukkueen kanssa yhdessä ja niin kuin ei tarvii ketään. Että kyllä kaikki antoi niin kuin kaikkensa tonne ja niin kuin kasvettiin. Ja tietyllä tapaa meillä oli kuitenkin tuossa sitten niin kuin tavallaan sen, kuitenkin oltiin siinä kuuden sakissa, niin pikkasen meillä oli vaikeuksia sen menettämisen tuskan kanssa, että kun sä oot jossakin, niin sitten tavallaan niissä tilanteissa pitäisi pystyä aina katsoa sitä mahdollisuutta, mutta se on se ihmiset mieli mielenkiintoinen, miten se helposti vaan kääntyy pikkasen sinne toiselle puolelle. Ja tietysti ei tuo loppujakso oikeastaan, niin se vähän siitä, mutta myös muutamista muista syistä, että kyllähän tuossa kaikenlaista aina tapahtuu, mutta niin kyllä siellä ukot kasvoi kuitenkin ja pyrki tekemään asioita niin kuin napakasti ja terävästi sitten loppuun asti, että tähän kuuluu ne hyvät hetket ja ne huonot hetket. Sotana ei sitä yhtämistä kaipaa, mutta kuinka paljon ne kaipaisi tämä? No se oli oikeastaan se pahempi oli niin kuin siinä, että siinä meni Seppälä ja Marttinen, niin kuin molemmat loukkaantui siinä niin kuin tavallaan lähekkäin. Että se oli niin kuin se hetki, mutta kuten sanottu, niin kyllä tuossa nuo ukot teki kaikkensa siellä, ketä sitten tilallekin tuli, että ei siinä mitään. Kuinka makeata Kari oli voittaa tuossa seisomakatsoma edessä? No kyllä mulla jäi tämmöisen pelin jälkeen vähän tämmöinen olotilakikko nyt, että kun mä yleensä kanssa ne tuulettelin, mutta mun mielestä esimerkiksi en mä haluakaan tässä ilakoida sen takia, koska siellä oli, mä just tuossa sanoin, että siellä oli neljä niin hienoa elementtiä, että siellä oli Ilveksen joukkue, Ilveksen fanit ja SC:n joukkue, SC:n fanit, niin totta kai mä oon iloinen, että me voitetaan, mutta mä oon nyt koko ikäni tässä ollut, niin tiedän, että tuommoinen pomppu toiselle pomppu kummalle tahansa, niin kun se ratkaisee, niin se ei ole se paikka, missä mun mielestä se on niin, että, tai mulla, mä ainakin koen sen niin, että oli niin tasainen, niin se oli niin tasainen. Mutta totta, kysyykö jotain siitä yleisöstä, täältä paikallisesta, niin kuin kysyin, että onhan se tuttu 15 vuotta, mä oon täällä joskus ollut, että nyt ollaan tuo toisessa leirissä. Sielläkin on hieno yleisö. Ja jos ei enempää kysymyksiä tule, niin päätetään tämä tilaisuus tähän. Kiitoksia tämän kauden osalta.